Oikein paljon tervetuloa Kevätkirkkoon. Tässä Kevätkirkossa on mukana varhaiskasvatuksesta Anu ja Kirsi. Sitten täällä on mukana myös kanttori Anna. Ja tuolla kameroiden takana meidän seurakuntamestarimme Keijo ja Mikko. Minun nimeni on Kirsi. Aloitamme tämän Kevätkirkon soittamalla kirkon kelloja ja laulamalla kynttilän sytytyslaulu. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Oletko huomannut, että ulkona ei näytä enää niin talviselta? Linnut laulavat ja lentelevät taivaalla. Hiekkalaatikkokin on tullut esiin sulaneen lumen alta. Sää on lämmennyt. Aurinkokin tuntuu paistavan lämpimämmin. Nämä kaikki ovat merkkejä keväästä ja lähestyvästä kesästä, jota me varmasti oikein paljon odotammekin. Tänään tässä Kevätkirkossa ihmettelemme ystävyyttä. Ystävyys on kaunis asia elämässä. Se tuottaa iloa ja hyvää mieltä, sillä ystävässä meillä on kaveri, jonka kanssa jutella ja touhuta. Hänen kanssaan voi keinua kiikussa, leikkiä hiekkalaatikolla tai ratsastaa keppihevosella tai kiipeillä kiipeilytelineessä. Ystäviä on paljon erilaisia. Se voi olla vaikka oma sisko tai veli, päiväkotikaveri tai naapurin lapsi. Se voi olla myös iso isä tai iso äitikin. Laulamme nyt laulun Ken on luonut kukkasen. Tule mukaan leikkimään ja laulamaan. Tässä laulussa laulamme kukkasista, perhosista ja etanasta. Ken on ruonut kukkasen, kukkasen, kukkasen? Ken on ruonut kukkasen, isä taivaassa? Ken on ruonut perhosen, perhosen, perhosen? Ken on luonut perhosen, isä taivaassa? Ken on luonut etanan, etanan, etanan? Ken on luonut etanan, isä taivaassa?
Hiljennymme rukoukseen ja voit halutessasi laittaa kädet rukousasentoon. Pienet kädet yhteen liitän, Isää taivaallista kiitän. Jeesus, siunaa meitä, anna enkeleitä. Suojaa koti, ystäväni, kaikki tässä lähelläni. Jeesus, siunaa meitä, anna enkeleitä. Kiitos päivästä tästä, kiitos koko elämästä. Jeesus, siunaa meitä, anna enkeleitä. Aamen. Seuraavaksi kuulemme Pia Perkiön runon eläinten ystävyydestä. On ihanaa olla. Sanoi perhonen, kun kohtasi toisen perhosen. Ne lähtivät yhdessä lentämään itään ja länteen ja etelään. On ihanaa olla, sanoi kukkanen. Kun huomasi toisen kukkasen, ne alkoivat yhdessä tuoksua ja huojua lauhassa tuulessa. On ihanaa olla. Sanoi etana, kun sen tavoitti toinen etana. Ne lähtivät yhdessä jatkamaan kiireetöntä kulkua. On ihanaa olla, sanoi sammakko. Kun sen viereen hyppäsi sammakko, ne loikkivat yhdessä lammikkoon. Ja illalla salaa kirjastoon. Raamatussa kerrotaan myös siitä, että Jeesus kutsuu meitä ystävikseen. Johanneksen evankeliumissa Jeesus sanoo näin: Te olette ystäviäni. Vähän myöhemmin hän jatkaa: Minä sanon teitä ystävikseni, olenhan saattanut teidän tietoonne kaiken, minkä olen isältäni kuullut. Ja Jeesus antaa vielä meille kehotuksen: rakastakaa toisianne. Onko sinulla eläinystäviä? Lemmikkikoira tai ehkä akvaariokala? Tai marsu? Eläinten kanssa on aika mukava viettää aikaa. Joskus tuntuu, että se oma lemmikki ymmärtää, mitä sille puhuu. Myös eläimet kaipaavat toisia eläviä olentoja seurakseen. Olet ehkä huomannut, että koirat mielellään tutustuvat toisiin koiriin. Tai että kalat ja sammakonpoikaset
tykkäävät uiskennella parvessa. Hevosetkin viihtyvät laumassa. Tuo äsken kuultu runo eläinystävistä kertoo juurikin eläinten, mutta myös kasvien ystävyydestä. On mukavaa, että on toinen kaveri rinnalla. Onko sinulla ihmisystäviä, kuten vaikka päiväkotikaveri tai oma sisar tai veli tai naapurin lapsi tai serkku, mummu tai pappa? Me ihmisetkin tarvitsemme toisiamme. Haluamme, että meillä on ystävä, jonka kanssa viettää aikaa, joka kuuntelee ja jonka kanssa saa aina välillä vähän höpsöttää ja nauraakin. Hyvä ystävä on sellainen, joka leikkii yhdessä eikä kiusaa. Sellainen, joka osaa auttaa ja jakaa lelujaan. Hyvä ystävä on myös sellainen, joka osaa omalla tavallaan lohduttaa ja joka pitää sinusta. Hyvän ystävän kanssa on kiva opetella elämän asioita yhdessä. Jumalakin on meidän ystävämme. Kuulimme Johanneksen evankeliumista pienen kohdan, jossa Jeesus, Jumalan poika, kutsui omia opetuslapsiaan ystävikseen. Ja koska me olemme Jumalan lapsia, saamme kutsua Jeesusta veljeksemme ja ystäväksemme. Jeesus on sellainen, joka kuuntelee, kun puhumme hänelle, eli kun rukoilemme hänelle. Jeesus on sellainen, joka rakastaa meitä. Hän tuli aikoinaan tänne maailmaan kertoakseen meille taivaan isästä ja siitä, kuinka taivaan isä rakastaa meitä. Jeesus myös auttoi ihmisiä ja paransi sairauksia. Jeesus toivoi, että me ihmiset olisimme ystävällisiä ja hyviä toisiamme kohtaan. Hän kertoo Raamatussa näin: rakastakaa Jumalaa yli kaiken ja lähimmäistänne niin kuin itseänne. Voimme näyttää tuota välittämistä puhumalla toiselle kauniisti, hyvällä tavalla. Tai voimme auttaa toista, kun näemme, että hän ehkä tarvitsee apua. Kun välitämme toisistamme, meillä on hyvä olla. Ollaan siis ystäviä toinen toisillemme. Laulamme seuraavaksi laulun Ojennan käteeni, ja se kertoo juurikin tuosta auttamisesta. Jumalan palveluksen lopussa on aina siunaus, joka rukoillaan. Siunaus on kaiken hyvän pyytämistä ja toivomista paitsi itselle, myös toisille ihmisille Jumalalta. Tänään me rukoilemme siunausrukouksen niin, että voit nyt halutessasi nousta ylös ja tulla liikkumaan tämän rukouksen mukaan. Jumala, anna enkelisi suojella minua joka puolelta, ylhäältä, alhaalta, edestä ja takaa, vasemmalta ja oikealta,
ulkoa päin ja sisältä päin. Anna hänen aina kulkea vierelläin. Aamen. Laulamme nyt kevätkirkon päätteeksi suvivirren. Tämän suvivirren myötä toivotamme teille kaikille oikein ihanaa kesää. Hei hei! Pois, pois, pois.